Nyt sitten ne lähtee hieman ja pidempi pallo Pennin kankaalta. Ja Miikan ihmisiin päineen oli välissä. Zegiri kääntää oikealleen ja tämä heidän parati paikkojaanikin ja lähtee ampumaan ja kohti etunurkkaa. Vähän lepsuksi se kuitenkin ja lopulta jää ja Oskari Forsman liimaa. Taisi olla 2018, kun Oskari Forsman edusti FC Lahtea. Multanen. Engström saa Ivan vapaasti mennä. Laitaa pitkin ja antaa maukkaa pallo keskelle. Jengi ei vain aivan ollut riittävän nopeita askeleita ottanut. Sitten lähtee puolesta Reedin kokeilu. Vaattera pääsee iskemään ja iskee Vepsun 1-0 johtoon riparista. Parikymmenen minuutin tuntumilla. Ja Vepsu sai juuri sen, mitä se halusi ja tilasi. Sen avausmaalin tähän otteluun. Ja onhan se nyt ollut hyvin paljon aktiivisempi. Ja ennen kaikkea nälkäisempi maalin tekoon. Tämä koko tilanne oikeastaan alkoi tällä laidalla, jossa Engströmille annettiin todellinen kunnia kuja edetä. Engströmiltä hieno pallo keskelle. Ja mistä tämä hyökkäys sitten? Vaatterasta taas antavan yksi käsi nousee pystyyn. Se tulee aika korkeana. Pikkaraisen päähän ja peli on jo 2-0. Nyt alkaa jo olla ratkaisun makua, vaikka 25 minuuttia vasta pelattu. Vepsu on ollut sen verran dominoiva, että vaikeaa tulee Lahdella enää tästä nousta voittoon saakka. Juhani Pikkarainen oli jo lähellä edellisessä kulmapotkusta. Nyt onnistuu. Vahteralta myös erinomainen nosto. Silmät kiinni ylöspäin Hertzille ja keltapaidat tähän väliin iskevät. Engströmin syöttö, jengi täysin vapaana, pääsee kokeilemaan ei vielä kenties toisenkin kerran. Nyt on Multasella tonttiregerolta, huipputorjunta, tilanne jatkuu. Hienosti pelattu Vepsulta kokonaisuudessaan. Ensinnäkin tuo Engströmin syöttö ensinnäkin jengille boksiin ja katsokaa. Pienessä tilassa Lindemannilta häikäisevä pallo, mutta sen syöttö nyt vain sattuu menemään aivan suoraan käytännössä Regeron näppeihin. Lindemannilta hieno reagointi. Jengi pääsee boksiin ja kääntää keskelle. Siinä on Saumahun ampu. Ampuu toisen kerran ja Regero ottaa tämän nyt kiinni. FC Lahden puolustus nukahtaa. Siinä nyt pahemman kerran. Kyllä Onni Henninen ja Roni Hudin siis se molemmat edustivat, joka Veikkausliigasta on pudonnut. Tommi Kautonen nosti kuitenkin, muistat kuunnelit he heti takaisin. Nyt se vielä. Loppukaudesta aivan valtavat panokset FC Lahdella. Se Zegiri kokeilee kaukaa, eikä yhtään pöllöpi kuti olekaan. Mutta lähinnä se, että FC Lahti niin monen vuoden jälkeen, jossa on menestystäkin ollut, europelejä on tullut. Sieltä lähtee ja viimeinen tilanne pusku menee ohi. Maali Petri Viljanen puhaltaa pillinsä ja Vepsu. Sene-sarjapaikka varmistuu tällä tuloksella 2-0, eikä sillä oikeaa kunnon hätää tässä matsissa ollut missään vaiheessa.